Mä ajattelin, että mä tänään kuvaisin teille videon, missä mä menen maastoon hevosella. Päätin, että mä kuvaan tämän videon, koska siis ne on satanut lunta. Ja siis mä tulin tänne suoraan koulusta, niin mulla on aikamoinen nälkä ja nyt on iltapäivää ja kello on jotain 4. Ja mulla on loppukoulu 3. Mennään kahvioon. Moi, saisinko mä yhden kananmunaleivän ja kiitos. Totta kai. Eli mä siis otin välipalaksi kananmunaleivän ja croissantin. Nyt siis syötyä. On sit niin kun vielä ennen maastoa, niin mulla on Kasperin kanssa vielä estetunti. Tulin nyt siis hakea Kasperin täältä tarhasta. On laitettu Kasperille nämä kaikki varusteet, niin mä ootan nyt siis muita, että nämä niin kun varustaa heppat. Eli me nyt päästiin tänne ja me tehtiin alkukäynnit. Tässä tuli Julia ja Rölli. Ne oli samalla tunnilla. Sitten me alettiin vetää vähän puomeja tässä alussa. Siinä voitte katsoa. Ja sitten me alettiin vetää vähän isompia esteitä. Tai tollasia niin kuin. Joo. Sitten me kerättiin tommonen rinkulajuttu. Ja joo. Tässä menee Julia ja Rölli taas. Niin mun mielestä näillä menee aina paljon paremmin, koska Julia on paljon kokeneempi ratsastaja. Mut joo, sitten me alettiin vetää aika korkeita esteitä. Niin kuin jos itse sanoisin, niin näin. Sitten taas tuli Julia ja Rölli. Se Rölli vähän pukitti tossa kohtaa, niin älkää miettikö tota. Sitten me vielä vedettiin loppukäynnit. Nyt loppuun. Mä vien vielä Kasperille ruuat ja sitten mä ajattelin, että mä lähden Kapunkaan maastoon. Nyt Kasperille ruuat. On siis tässä. Hop hop! Pääsin tänne Kapun selkään, niin eiköhän lähdetä vaan maastoon. Päästiin tänne ulos ja toivotaan, että me löydetään jotain maastoesteitä. Piti tulla nyt takas tallille, koska siis käydä niin kylmäksi toi ilma, niin mun jo Kapun oli pakko lähteä takas tallille. Mut sori, jos tästä videosta ei tullut kauhean hyvää, koska me ei ollut kauheasti tuolla maastossa, mutta moi moi, toivottavasti tykkäsitte. Nähdään ensi videossa.